Tule kuulluksi, tule nähdyksi, sellaisena kuin olet. Tervetuloa miesten piiriin. Tervetuloa jälleen kuuntelemaan Miesten piiri-podcastia. Tänään ilo ja kunnia taas ystävien kesken päästä piiriin. Täällä tänään minä Topi ja toinen järjestäjistä Aleksi ja ystävämme Eetu ja Jote myös paikalla. Tervetuloa miehille. Pidemmittä puheitta tuttuun tyyliin miesten piiri, avaimen jakamisen piirimiesten kesken. Ja tästä tulee varmasti taas hieno hetki. Tervetuloa. No niin, mä voisin sitten heti aloittaa tämän homman. Siistiä olla elossa tänä päivänä. Siisti päästä taas puhumaan miesten kanssa oikeita asioita sydämestä sydämeen. Ollut kyllä huippua päästä uudelle vuodelle ja uuteen uuden alkuun. Ja mä oon ottanut nyt tässä itse mahdollisimman rennosti tämän alkuvuoden ja se on ollut yllättävän haastavaa. Onneksi on apuvälineitä ja muita kivoja kikkoja, että pääsee pikkuhiljaa siihen chillaukseen, että on ollut kyllä aika isoja vuosia ja tapahtumia tässä elämässä, niin nyt tuntuu siltä, että lepo on ihan paikallaan ja päässyt siihen, että sallii se ja pystyy vaan olemaan siihen. Luulen, että aika monella miehellä on se sama oikku kuin itselläkin, että pitäisi koko ajan olla jotakin tekemässä ja grindaamassa ja silleen suorittamassa vaikka hyviäkin juttuja voi tehdä liikaa. Sen on kyllä huomannut moneen kertaan. Että kun tekee intohimoa asioita ja näin, niin siihen jää helposti semmoiseen tietynlaiseen hype-loopiin kiinni, minkä saa siitä tekemisestä, mikä mulla itsellä vaikka tämä musiikki ja taide hyvin vahvasti ollut nyt, niin sitä tutkiskellut ja koittanut tuoda vaan lepoa lisää tekemiseen, olemiseen. Tämän vuoden teemana on tuo levollisuus jälleen kerran pikkusen syvemmällä tasolla. Että jos se luotaisi pikkusen enemmän tänä vuonna siihen, että asiat tapahtuu oikealla painolla ja tekee just oikein määrä asioita ja oikeita asioita, kun hengittää ja chillailee tässä hetkessä. Joo, jatketaan tästä. Varmasti myöhemmin tulee lisää juttuja. Kiitos. Kiitos. Joo, uusi vuosi tosiaan alkanut ja 4. päivää tätä vuotta tässä eletään ja itselle kanssa jotenkin tuntuu hyvältä tämä vuosi, että on uusi vuosi, vähän semmoinen jotenkin viime vuoden pölyjen pyyhkiminen olalta ja ehkä jotenkin uuden kutsuminen tässä jollain tavalla teemana. Ehkä pyrkii myös siihen, ettei liikaa myöskään odota sellaista jotenkin mullistavaa, että nyt taas elämäni vuosi, ettei se tuo semmoista turhaa painetta siihen jotenkin, että pitäisi jonkun tekemisen ja suorittamisen kautta saavuttaa jotain, vaan ehkä just mitä jotenkin puhuit tuosta rauhoittumisesta ja läsnäolosta, niin jotenkin sieltä käsin tähän vuoteen, ettei liikaa lähde jotenkin hötkyilemään. Tämä vuosi tulee kyllä olemaan
myös paljon sitä väkisinkin pakostikin suorittamista omien opintojen ohella etenkin, kun on lopputyöt rupeama tässä alkutekijöissä ja se tuossa vähän kuumottelee koko ajan takaraivossa, että mepäs nyt sinne kirjastoon läppärin kanssa, äläkä nyt täällä podcastia äänittele. No ei kai. Tämä menee ensisijaiseksi kyllä nämä ystävien kanssa ajan viettäminen ehdottomasti. Kyllä se tänään on ollut teemana kyllä ystävät ja sen tärkeys elämässä. Ehkä alkupäivä, aamu alkoi vähän haastavasti ja vähän väärällä jalalla mutta sitten tuossa tänään näin yhtä toista ystävää, tai ihan uusi ystävä, jonka näin itse asiassa toista kertaa, mutta kesällä tavattiin ekan kerran ja Lontoossa asuva uusi ystävä ja hän sitten on täällä taas käymässä ja laittoi viestiä, että lähdetkö kahville ja onneksi lähin ja tuntuu, että hänen kanssa löytyy jotenkin ihan uusi ystävyys todella helposti ja nopeasti ja siitä mä oon tosi kiitollinen ollut nyt niin kuin viimeisen 2 vuoden aikana, että on löytynyt tämmöisiä jotenkin veljiä ympärille hyviä ystäviä, uusia ystäviä ja se on, mistä mä oon kyllä tosi kiitollinen ja tästä tapaamisesta uuden ystävän kanssa jäi kyllä niin kuin ihan superhyvä olo. Onpa siistiä, että on niin kuin tommosia tyyppejä. Ja vielä just, että ei ole yhteistä niin kuin samaa äidinkieltä, että hänkin englantia puhuu. Ja että miten itse pärjäsi sitten sillä omalla enkullakin niin hyvin, että pystyy jotenkin olemaan ihan täysin luonteva englannin kielen kanssa, joka on ollut mulle tosi iso haaste elämässä olla jotenkin luottaa siihen omaan englannin kielen puhumiseen. Niin se tuntui tosi hyvältä, että siinäkin pystyy olemaan itsensä sen kielen kanssa, että se ei ole enää minkäänlainen muuri sille, että voisi jotenkin luoda uusia ystävyyksiä. Että se pitäisi olla vaan se oma äidinkieli. Niin joo, ja sitten ihana olla tänään taas muiden hyvien ystävien kanssa täällä turvallisessa tutussa studiossa. Siitä kyllä myös kiitollinen. Niin tälle vuodelle toivon läsnäoloa, rakkautta, ihmisiä ja hyvää oloa, terveyttä. Ei kai sitä oikein muuta ihminen tarvitse. Ja tietysti vähän taidetta ja kaikkea kivaa. Joo. Kaikenlaista intohimojen ruokkimista. Kyllä. Kiitos. Joo, tässä Eetu, mä voisin jatkaa. Hyvin alkanutta matkaa. Mutta mitäs tässä? Ehkä voisi tehdä vähintään tämmöisen sisääntulo ja vähän semmoisen maailman isoimman niin kuin innostuksen, mutta myös jännityksen purkamisen jotenkin tuntee taas sydämen sykkeen kovana kurkussa ja jotenkin. Joo, ja tosi hyvä. Ja sitten jotenkin ihana tässä niin kuin katsoa teitä silmiin ja kohtaa taas niin kuin tämän niin kuin jännityksen kanssa. Joo, sen jännityksen kanssa, kun tulee esiin ja ääneen ja näkyville. Se on jotenkin hassusti aina yhtä pelottavaa. Että itsellekin ehkä kuuluu elämän omiin turvarakenteisiin se oma kupla, missä menee ja on ja missä välillä ehkä väsyykin ja missä ehkä välillä vähän riutuukin, niin sitten jännittää jotenkin elävöittää elämää jännityksellä, koska on myös joskus kärsinyt tosi vahvista ylikuormitustiloista. Niin jotenkin huomaa, että se liittyy ehkä vähän siihenkin. Mutta joo, tuntuu niin siistille. Mä oon ihan semmoinen niin kuin, jotenkin jännitys kautta myös niin semmoinen niin kuin tirskuu sisällä. Ihan semmoinen, tämä on vaan niin makea tässäkin pysähtyä ja kuunnella teitä. Että ei tässä tarvitse taas olla niin iso roolissa minäkään yksinään niin kuin jotenkin. Ei mun pidä tätä
hallita tai händlää tai olla joku kingi täällä tai mitään, että vitsi, että voi ympäristöä ja muita arvostaa. Joo. Joo, vitsi, mä oon tosi fiiliksissä ja kiva, tässä tulee varmasti näin ytimekkäällä porukalla jakovuoroja lisää, niin mielellään hyppään vähän syvemmällekin itteenikin, mutta tää oli ainakin tosi aitoa tähän hetkeen, että kiitos, että saa olla täällä ja kiitos, että saa olla kyllä jo tuttujen ja turvallisten veljenkin kanssa tässä piirissä. Kiitos. Kiitos. Joo, kiitos jaosta. Aleksi tässä. Ja hyvää uutta vuotta. Vuosi on vaihtunut ja taas se elämä muuttuu tästä näin. No ei muutu. Jatketaan hyväksi havaitulla, mitä on viime vuonna lähdetty rakentaa. No sen verran olen tuossa tuommoista pientä ajatustyötä tehnyt, että itsekuria aion lisätä tänä vuonna ja niitä rajoja lisää itselleni, että voin olla vapaampi toimimaan ja saavuttaa jonkinlaista vapautta sieltä. Et nyt tuossa joulukuussa olin kipeänä enkä päässyt perusasioiden äärelle, eli salille ja sitten huomasi siinä, kun on vaan sisällä himassa ja ei tee mitään, pyrkii liikkumaan mahdollisimman vähän ja ihmiskontaktit nollissa, niin sitten ne jouluherkutkin alkoi maistua jotenkin paremmalle ja alkoi sitten, tuli semmoinen, että vittu ihan sama, nyt vedetään, että nyt mä ruokin itseäni tämän kuukauden ja heitin kaikki ihan lekkeriksi tuossa. Mä täysin sitä vastaan, niin kuin, että nyt voisi vähän syödä paremmin ja parantua nopeammin. Että ihan omalla toiminnallanikin varmasti venytin sitä toipumista, mutta siinä ymmärsi just tai huomasi sen, että kun heittää ne rajat pois, niin sitten se niin kuin, menee vaan niin kuin koko ajan heikompaa suuntaan käytännössä. Alkaa suomaan itselleen sellaisia oikoreittejä ja kaikkea muuta, mikä ei niin kuin millään tavalla helpota elämää. Ja pinna alkaa kiristyä. Alkoi niinku taantumaan. Tuntuu, että nyt kun on vuoden painanut tuossa hienosti, tehnyt kaikki hyvin ja on hyvä fiilis, niin kyllä sen pystyy äkkiä sössiinkin, jos oikein asiakseen sen ottaa. Mutta ei mitään vakavaa. Ihan oli hyvä vähän kokeilla niitä rajoja myös ja sai ne selväksi itselleen, että nyt takas back to the basics. Tiukat rajat ja sitä kautta se vapaus. Joo. Muuten ehkä ollut vähän myös semmoinen erakoitumis tai semmoisen niinku sisäisen erakon kanssa tapaillut tuossa joulukuun aikana, kun on ollut vaan siellä 4 seinän sisällä ja miettinyt just sitä, että
No okei, on myös se uupumustausta tuolla, minkä takia on myös niin kuin pistänyt kaiken minimiin viime vuoden aikana, semmoisen niin kuin tehnyt vaan niitä asioita, mitkä eheyttää ja parantaa ja josta tulee hyvä olo. Nyt alkaa taas olla voimavaroja ja fiilis sille, että pitäisi vähän tulla enemmän esiin myös ystäville ja rakentaa vähän enemmän semmoista sisältöä elämää, mikä voi sitten tuoda jotain uutta kivaa tänä vuonna. Joo, ei muuta tähän väliin. Kiitos. Kiitos. No niin. Voisi palata ehkä vähän tuohon joululomaan ja sen aikaisin tunnelmiin. Voin kertoa tässä, että omalla kohdallani oli kyllä äärimmäisen emotionaalisesti haastava joulureissu. Kumppanin kanssa käytiin Kuhmossa vähän mökkeilemässä ja sitten sieltä alkoi nousemaan vähän syvemmällä tasolla semmoista vanhaa skeidaa pintaa, joka todella pisti meidät nyt koville ja silleen, että mitä helvettiä tässä nyt tapahtuu, että kuseeko tässä nyt kaikki taas ja meneekö sama kaava uudestaan, että kipu on liian lujaa ja sitten pitää taas lähteä menemään ja näin, mutta onneksi kumppanin kanssa sen verran viisas ja silleen läsnä oleva ja myötätuntoinen tyyppi, että pystyttiin aina hommaa tasaamaan ja silleen päivän päätteeksi viimeistään. Mutta joka tapauksessa koko reissuun lähtö oli semmoista, että ei saakeli, että mä tiesin jotenkin sisältäni, että tässä voi tulla paskamyrsky. Ja silti mä lähdin kuitenkin sinne, mikä oli tosi hyvä juttu, mutta se oli tavallaan tiedossa, että watch out, katsotaan mitä tapahtuu. Mutta joo, mentiin näin ja sitten mä oon helkkari ylpeä itsestäni siinä, että mä uskalsin lähteä sitten pois etuajassa, että nyt mun pitää lähteä, että kunnioitetaan sitä ja sain sen kokemuksen siitä, että todellakin, että mä oon vapaa parisuhteessa myös tekemään täysin omat päätökset ja kaikki, että jos mä haluan lähteä johonkin, niin mä voin lähteä johonkin. Että mulla oli selkeä kutsu siihen, että mä lähden takaisin Espooseen ja kotiin ja ensimmäinen joululoma täällä, niin mä halusin nähdä myös jätkiä ja tehdä omia juttuja ja katsoa leffoja rauhassa itseksi, koska mä nautin siitä myös tosi paljon. Että saattaa olla sillä, että mä oon päiväkausia joskus erakoitumassa myös. Mutta se on tärkeää löytää siinäkin se balanssi, että milloin se on vielä silleen tervettä erakoitumista ja milloin se menee liian erakoitumiseksi. Mutta joo. Nyt edetään torstaipäivään, niin mä tulin silloin lauantaina pois. Niin mä oon siitä lauantaista asti nyt ollut silleen hyvin minimimäärässä ihmiskontakteja. Ja nyt eilen käytiin saunomassa vähän ja nyt tämä homma. Niin se on ollut hienoa nähdä sitten, että vitsi, että meikä elämässä on miehiä, kenen kanssa mä voin viettää aikaa ja hengata ja tehdä asioita. Ja helvetin tärkeä juttu miehelle. Että voi vaan olla ja tehdä ja sen tarvii olla sen kummempaa, kunhan vaan olla porukalla. Mutta tässä sitä sitten tasapainoillaan jälleen ja tuntuu, että ehkä se taas vähän viisaampi ja vähän kevyempi on, että tuo vekkulihomma kyllä tuo parisuhde elämä, kun tulee ne kaikki kivut sieltä näkyville ja halus tai ei, niin jossakin vaiheessa tulee.
Toivon, että mä lopettaisin itse ainakin sen sabotoinnin, että mä oon sabotoinut ihan liian monta hyvää juttua elämän aikana. Ihan vaan sillä, koska on ollut niin paljon kipua sisällä. Mutta tää joulu oli tietoisuuden lahja ennen kaikkea meikälle. Katsotaan, jatkuuko tässä teemasta myöhemmin vielä lisää, mutta kiitos kuuntelusta. Kiitos. Joo, tosta joten jäljiltä Eetuna nappaan täältä kopin. Ja herää semmonen, mistä just itse haluan jakaa. Mulla on tässä takana nyt ensimmäinen vuosi isänä. 3. vuosi nyt takana myös elämäni parisuhteessa, missä on ekaa kertaa niin kuin halunnut sitoutua ja ennen jo suhdetta päättänyt, että nyt seuraavan kanssa, niin jos on hommat kohdillaan, niin mennään niistä kohdista yli, missä on ennen just vähän tullutkin juostuun hane ja niitä nousee edelleen. Mutta joo, mikä ehkä on ollut sydämellä, niin on ollut tosi rankkaa. Kyllä just aika soolona taas vetää näin ihmisenä, miehenä. On ollut vähän murroksessa kaveriporukat lähivuosien ja nyt on ollut tosi ihania. Tämäkin porukka, ketä meitä on tässä, niin kaikki tuntuu läheiseltä, osan kanssa enemmän tai vähemmän viettänyt aikaa, mutta on ollut vaikea sit luoda sellaista jotenkin rohkeutta ja myös keveyttä niin kuin pienellä kynnyksellä ottaa yhteyttä ja hengailla. Ja jo edes ennen lapsen tuloa, että on ollut niin kuin jotenkin vaikea taas jotenkin luoda jotain uutta ystävyyttä ja luottaa ja jotenkin sellaista tiiviimpää olemista, tekemistä. Niin se on parisuhteen aikana tuntunut niin kuin se olisi ollut asia, mikä olisi hyvä olla siinä tukena, että on niitä erilaisia peilipintoja. Varsinkin niin kuin puhuttiin, että on tosi tervettä miehenä, jos haluaa olla naisellensa puolensa vetävä puoliso, niin on hyvä käydä vähän lataamassa poika- ja ukkojuttuja toisten kanssa, kun sitä äkkiä vähän sulaudutaan liian kiinni toisen kanssa ja sitten se on vain yksi yhteinen mössö, mistä ei kumpikaan välttämättä saa liian hyvin kiinni. Saattaa vetovoimakin kadota sen myötä, mutta siihen on tosi monia muita syitä ja se ei ole näin mustavalkoista, mutta tämä olisi yksi juttu siihen, syy. Niin sitten nyt kun on ollut toi lapsi, niin sitten jotenkin tuntuu, että on halunnut olla siinä tosi paljon läsnä ja sitten osan ajasta mä oon tehnyt nyt töitä kans. Niin sitten nyt jos mä niinku ottaisin aikaa veljen kanssa, niin se olisi aina jostain sitten tietyllä tavalla veke, niin sitten niinku ihan pelkästään välillä ollut puolisolle väsyttävää ja uuvuttavaa se aika, kun mä oon vaikka pitkiä työpäiviä tehnyt, niin sitten hän on siellä lapsen kanssa. Niin ei ole ollut prioriteettina kyllä se semmoinen ihmisten kanssa sosiaalisoimisen ylläpitäminen. Se on ollut tosi rankkaa, mutta se on ollut ihan tietoinenkin valinta ja sitoutuminen, että vähintään nyt tähän niin kuin ekaksi ruuhkavuodeksi ja voi olla vaikeampaa jotenkin extemporeen lähteä ja edes sopii asioita, kun arki muuttuu lapsiperheessä vähän elää. Niin joo, ehkä tässä ei ole mitään vääryyttä tapahtunut, mutta haluan vaan sanottaa, että se on ollut yksi rankka tekijä. Mutta myös tosi tietoinen, että on halunnut myös räpeä ja olla rypeä ja olla tosi niin kuin sen homman ytimessä ja välillä liiankin tiiviisti tuossa perhehommassa. On siellä vähän roiskunut ja räiskynytkin. Mutta en kyllä vaihtaisi mihinkään. Sen takia nämä kontrastisesti ystävien kanssa nämä hetket ja puolison kanssa, kun me päästään hetkeksi siitä rullaavan arjen painavasta tarinasta ja sellaisesta jostain mielenhallitsemasta rullasta.
päästään semmoisesta jostain illuusiosta, tarinasta tai sitten semmoisesta suorittajuuskokemuksesta päästään niin kuin pudotaan tähän, nähdään toisemme, itse kokee, että on läsnä ja sitten toinen on kanssa siinä, että huijakkaa, että vitsi, niin sitten niinku, se on ihan maagista, kun enemmän tai vähemmän toi lapsen tulo on laukassu. Että oli jotenkin säikäyttävä kokemus sairaalassa meillä synnytys ja niinku, mitä odottamattomia juttuja siinä vähän nousi ja sitten niinku vanhemmuuden myötä, niin sitten pieniä pelkotekijöitä, mitkä sitten laukas entisestään jo vähän jotain niinku suht vahvoja ehdollistuma tukevia uria itsessä, mitä on perinnyt ja mistä ei ehkä täysin ole vielä ollut tietoinenkaan. Niin sitten niinku niille hyppääminen, putoaminen on ollut niinku tämän vuoden teema ja me ollaan molemmat oltu kyllä sellaisessa niinku helkkarin vuoristoradassa. Totta kai koko aika palapalalta tiedostaen ja pudottaen turhaa pois, mutta kyllä siihen on kuulunut se semmoinen jotenkin mukaan hyppääminen ja läpieläminen. Niin huijakkaa siis helvetti. Semmoinen vuosi kyllä niin kuin takana. Elämäni varmaan ranki. Vuosi takana. Joo. Jep, mutta en niinku, ei jotenkin edes halua sanoa, että en vaihtaisi sitä. Ehkä joku osa musta vaihtaisi, joku ei, mutta siis se vaan, että se on. Se tapahtui, se on, niin se tuntuu tosi oikealta. Jep. Mut joo, on tullut kyllä hypättyä ja sit niinku on olemassa just kurinalaisuutta ja hyviä ohjenuoria, mutta mä oon vähän semmonen tyyppi, että mä rakastan viimeiseen asti vähän ehkä laiskotellakin ja välillä kapinoida, niin sit ei ehkä olekaan niin vapaa, mutta se ei haittaa, koska sit elämä kyllä niin kuin tosi isolla kädellä korjaa ja ohjaa. Niin tietyllä tavalla niin kuin ei täällä tarvitse tietää yhtään mitään. Että niin kuin, kyllä elämä niin kuin ohjaa ja kannattelee ja niin kuin, joo, se on jotenkin niin kuin valjennut lisää. Tuli vähän tämmönen kiva läsnä oleva läjäytys asioita ja jakamista. Kiitos. Joo. Mitähän mä olin sanomassa? Mulla on jotain, mitä mulla yrittää tulla. Puhuttiin tuossa vähän ennen äänityksiä riittämättömyydestä ja siitä teemasta, joka on yksi pääteemoja meidän piireissä varmasti ollut ja tulee olemaan yksi asia, minkä kanssa kamppailee varmasti itse kukin. Joo, se jännä ohjelmisto omassa mielessä ja mikä jotenkin on hirveän siellä syvällä tavallaan semmoinen tietty rakenne, mikä kun sen siitä niin, että se, että on tämä riittämättömyys on tavallaan itsellä tuntuu olevan semmoinen jotenkin jossakin määrin, jos ei vaikka pidä itsestään huolta tai ei kuuntele omia tarpeitaan, niin sitten sille se on vähän niin kuin se joku egon tietynlainen ääni, joka alkaa sitten aktivoitumaan, että se on joku tietty taso, mikä on aina olemassa jossakin määrin, mutta se, että miten paljon se riittämättömyyden ääni pääsee niin kuin valloilleen, riippuu tosi paljon sit siitä jotenkin, minkä verran just ehkä niin kuin pitää itsestään huolta. Ehkä tuossa jouluna kanssa itsellä, niin kuin vaikka syömisen suhteen ja liikunnan vähyyden suhteen, niin huomasi sit sen rakenteen ehkä taas pilkottelevan sieltä helpommin, että no niin,
että niin, että se semmoinen huonompi fiilis ehkä herää helpommin silloin, jos ei niin, nyt mä ehkä vähän katosin mun ajatuksesta. Ei se mitään, tää on onneksi tämän podcastin luonne, että voi myös rakentaa ajatuksia lennosta uudelleen. Mutta joo, riittämättömyys tunteena on ollut kyllä itselle asia, joka kanssa on kamppaillut tosi paljon. Ja nyt viime aikoina onneksi oppinut myös sen kanssa olen tietoinen, eikä liikaa uskoa siihen riittämättömyyden kelaan. Mutta sitten se on paljon linkissä myös sit aina siihen niin kuin oman hyvinvoinnin kokonaisvaltaiseen kulmaan. Et nyt vaikka sitten tällä viikolla on taas itse aloittanut salilla käynnin kanssa, niin huomaa, miten paljon se jeesaa kaikessa. Tuo semmoista niin kuin itsevarmuutta ja hiljentää sitä analyyttistä mieltäkin ehkä. Ja nyt mä oon tällä viikolla käynyt salilla itse asiassa hyvän ystäväni kanssa, joka on aloittanut nyt salilla käynnin. Hänellä on ollut vuoden salikortti, mutta käyn viime vuoden aikana ehkä 2 kertaa salilla, niin nyt sitten hän laittoi mulle toissapäivänä viestiä, että lähdetkö Topi salille? Sitten lähden. Ehdottomasti olenkin odottanut tätä viestiä. Ja nyt sitten oltiin salilla eilen ja toissapäivänä ja se on ollut myös hauskaa, että on pystynyt auttamaan kaveria, kun hänellä ei ole niin paljon ehkä sitten tietoa siitä, että miten siellä salilla mitä siellä pitäisi tehdä. Ja on sitten vähän rakentanut sitten hänelle sitä ohjelmaa samalla ja ollut siinä niin kuin coachina. Ja se on ollut siis tuntunut tosi hyvältä jotenkin auttaa ja että hän selkeästi arvostaa sitä myöskin, niin sitten jotenkin nyt eilen tämän niin kuin viikon aikana on ollut tällaisia kivoja jotenkin kavereiden ja ystävien kanssa niin kuin olemista ja sitä kautta voimaantumista, niin myös sit se riittämättömyyskin on niin kuin vaimentunut sen tunne, vaan enemmänkin saanut semmoista itsevarmuutta ja sellaista rentoutta arkeen, että kun ystäviä on ympärillä, niin oikeasti kaikki on tosi hyvin lopulta. Jotenkin yksinkertaistaen, että vaikka taloustilanne on itsellä tällä hetkellä katastrofaalinen, tilillä ei ole paljon rahaa, ei oikeastaan, en ihan varmaan miten mä maksan kaikki laskut, mutta silti on silleen, että onneksi mulla on ystäviä, niin sitten se rahattomuus ei aiheuta musta sitä riittämättömyyttä samalla tavalla vaikka kuin aikaisemmin, että se on jotenkin ollut niin lamaannuttava sellainen, nyt mulla ei ole rahaa, nyt mä en osaa pysty mihinkään, nyt mä niinku, tää jotenkin ihan kaikki kaatuu niinku päälle. Se on jotenkin semmoinen uhriutuminen sille hyvin helppoa. Ja ehkä se tulee meidän perheestäkin on aina oltu vähän sellaista, kaikki on kallista, kaikki maksaa. Koko aika kommentoidaan asioita, jotka maksaa hirveästi. Olipa kallista taas toi kahvi, jonka ostin tuosta, maksoi tämän ja tämän verran. Että kaikkea kuitataan tavallaan sillä, että hirveän kallista. Mutta sitten jotenkin oppin onneksi, niin kuin kiitos kumppanini myöskin, niin jotenkin suhtautuu rahaan vähän semmoisella niin kuin uudella tavalla, että ei se oikeastaan määrittele mua ihmisenä millään tavalla, tai mun onnellisuutta edes, että onko mulla rahaa. Totta kai se on ihanaa, kun sitä on ja siitä oppii arvostamaan, mutta myös se, niin kuin, että niin kuin, sit kun ei ole rahaa, niin kohta sitä taas on ehkä. Ja nyt kyllä tämä jotenkin pärjää, mutta ettei mene siitä jotenkin ihan huonoksi. Niin se on siistiä. Joo, toi raha-asia on kyllä varmasti semmoinen, ainakin meidän aikaisemmilla sukupolvilla varmasti, tai meidän kulttuurissakin ehkä aika semmoinen statusta luova asia ja muutenkin semmoinen jotenkin paljon häpeääkin ehkä aiheuttava asia ja rahatilanne ja siitä puhuminen, niin ja myöskin sitten semmoista turhaa stressiä ja niin kuin riittämättömyyttä aiheuttava ja kateutta aiheuttava asia, niin jotenkin se ajatus siitä, että
että se raha itsessään just tässä hetkessä ei ole olemassa edes. Mun onnellisuus tällä hetkellä ei ole tässä hetkessä, ei riipu siitä, onko monta nollaa mun tilillä on. Tai että vaikka mulla olisi 1 miljoona tilillä, jotka meistä on tässä, niin ei se ole mulla se 1 miljoona tavallaan, että kun pystyy olemaan läsnä. Aina jos menee semmoiseen, että mitä sitten ja mitä jos mitä mä saisin tällä, niin sitten sä lähtee siihen mielen luomaan tarinaa ja sitten sä lähdet uskoon sitä kelaa ja sitten sä ahdistut siitä ja siitä niukkuuden ajatuksesta, että nyt mulla ei ole sitä ja tätä. Mutta sitten jotenkin se kylläisyyden kautta ajattelu, että mulla on jo kaikki, mitä mä tarvitsen just tässä hetkessä, niin se on aika semmoista, se on aika jännä juttu se. Niin se on aika mindsetti, niin kuin pohjainen juttu tai raha myöskin ja kaikki kylläisyys ja niukkuusajattelu. Sillä on perää. Sitä paljon erilaisissa meditaatioissa olen kuunnellut tätä, mikä tämä sana abundance-ajattelua, mutta se on kyllä, alan ymmärtämään pikkuhiljaa enemmän ja enemmän, mistä siinä on niinku kyse. Ja myös tuntemaan sen, että tässä hetkessä on jo kaikki. Kiitos ystävät, kun olette tässä minun hetkessäni, joka on tässä sen olemuksessaan täydellinen, juuri sellaisena kuin se on. En tarvitse mitään muuta juuri nyt. Semmoinen puheenvuoro, kiitos. Joo, kyllä mä luulen, että tuo runsaus ja raha ja kaikki tämä on niin hyvin pitkälti kanssa semmoista illuusiota ja tietyllä lailla sitä mielenohjelmointia, että se runsaus, mitä se oikeasti on, sit, niin kyllä se on, toki se on rahaakin, mutta on se kyllä jotakin ihan muuta myöskin, että mä henkilökohtaisesti itse on viimeisimmät vuodet, mä en muista kuinka monta vuotta mä oon ollut tässä silleen semmoisella tulotasolla, että joku voisi ajatella, että jossain köyhyysrajalla tai jossain semmoisella, mutta kädestä suuhun meiningillä pikkusen ehkä ollut vielä miinuksen puolella silleen tappavaan tasaisen tahtiin, mutta voin kertoa sen, että mikä on onnellisempi kuin koskaan. Ja mä oon saanut aikaan myös oikeita asioita, kun mä oon oppinut sitä energiaa suuntaamaan jollakin tavalla semmoisiin merkityksellisiin juttuihin ja semmoisiin asioihin, mikä tuo mulle itselle aidosti hyvää oloa. Niin mä haastan kyllä kaikkia kuuntelijoita ajattelemaan rahaa ja sillä ajattelemaan sitä runsautta ja kaikkea elämässä pärjäämistäkin uudella tavalla. Että hyvin vähällä me pärjätään ihmiset ja hyvin vähällä voi olla syvästi onnellisia ja iloisia ja kaikkea. Ja Mä tiedän, oliko mulla sitten siihen mitään lisättävää enää. Eikä tässä ole sitten ollutkaan sen enempää. Joo, kiitos vaan. Kiitos. Joo, toi talous on kyllä semmonen juttu, mihin herättää asioita ja itsellä on kanssa niinku toi viimeinen vuosi oli elämäni rikkain vuosi niinku henkisesti, mutta sitten taloudellisella puolella oli varmaan vaikein ja ei se nyt tässä vielä 1-2 on muuttunutkaan mihinkään vuodenvaihteen jälkeen, mutta
toi on niinku tiukkaa on ja no nyt eilen huomasin, että Eurojackpotissa on joku 120 miljoonaa ja sitten rupesin miettimään, että mitähän mä sillä rahalla sitten teen. Laitoin siihen pari euroa, että jos se nyt perjantaina sitten osuisi kohdalle ja rupesin sitten miettimään, että mitä sitten oikeasti tekisi että jos se voittaisi ja ei sillä rahalla tekisi kyllä yhtään mitään periaatteessa, että on siinä mielessä niin kuin hyvässä tilanteessa mentaalisesti, kun on elänyt niin tiukasti, mutta on silti ollut tosi onnellinen vuosi, vaikka totta kai on ollut kärsimystä ja haasteita, mutta silti on niinku semmoinen perusonnellisuus ollut siellä taustalla ja just usko siihen, että kaikki on hyvin. Ja nyt se 2 euronen, minkä laittoi siihen mahdolliseen 120 miljoonaan, niin se tuntuu tosi turhalta. Siis jopa se, että sen voittaisi. Voi kuulostaa tietysti semmoiselta, että älä puhu äijä paskaa. Mutta kuitenkin se onni ei välttämättä tulisi sitä kautta, että tai siis se ei tulisi, koska se on tullut jo enemmän sieltä niukkuuden ja kärsimyksen kautta. Että ne on niinku ollut kuitenkin kaikki niitä triggeröiviä tekijöitä, jotka on sitten pistänyt ajatteleen elämää toista kautta ja se totuus on löytynyt muuta kautta. Mutta olisihan se silti ihan kivaa se voittaa, kun sen 2 euroa sen siihen pisti. Joo, tämmönen kela tähän väliin. Tähän muuta tossa nyt vielä. Niin, kestosuosikki, riittämättömyys. Tossa vielä siihen omaan erakoitumiseen. Se on kans semmonen tietyllä tapaa ollut vähän aina se erakko myös ja sitä kautta kokee riittämättömyyttä kaikkia vanhoja ystäviä kohtaan, kummilapsia kohtaan, sukulaisia kohtaan, että kun on vähän tekemisissä toki kyllä, tai jollain tavalla niin kuin syyttää itseensä siitä, kun on erakkoluonneet, sitten on yksinäinen sitä kautta ja että se on oma vika ja näin, mutta niin. Joka asiassa voi kokea sitä riittämättömyyttä. Tai itse ainakin hyvin monessa asiassa. Se on niinku kaikessa oikeastaan läsnä ja se on kuitenkin semmoinen niinku normaali juttu, joka on enimmäkseen mun oman pään sisällä. Että ei ne välttämättä ne muut meikäläistä koko ajan ajattelekaan, että miksei toi ole yhteydessä tai näin, eipä tässä muuta. Palataan asiaan. Kiitos. Joo, mäkin mietin tuossa,
myös Aleksin puheenvuoro aikana, että haluan kyllä nappaa tuohon Topi, kun jako toi riittämättömyys ja toi rahateema ja toi oli hauska juttu toi, että paljon meni rahaa taas kauppaan. Käytiin tuossa kalliimmassa kaupassa. Sitten mä oon tällä hetkellä itse niin kuin tuonut enemmän rahaa meidän perheen pöytään, niin nyt kun on ollut hetkittäin näennäisesti vähemmän rahaa tai tietää, että se kaikki tulee menemään, että sitä jää liikaa sivuun, niin on kyllä kokenut ahdistusta siitä ja sitten sitä purkaa tuommoisella itselle ja maailmalle ja ehkä puoliselle nälvimisellä ja jotenkin ihan tosi hölmöä ja kempelöä valittamista. Lopeta se vitun kitinä. Mutta joo, ehkä siinä puhuu se osa mua, jota pelottaa. Mua pelottaa, että ne rahat loppuu. Ja se ei ole ehkä en ole kokenut sitä aikaisemmin ihan hirveäksi ongelmaksikaan, kun on ollut semmoinen helppo sinkkumiehenä luottaa elämään ja että joku aina. Ja on myös ihan silleen varakas perhekin, että ne on aina tukenut ja ei ikinä ole tyhjän päällä. Ja Suomen valtiokin on aina kyllä sitten tukenut, kun on halutessaan halunnut hetkeksi asettautua slaidaamaan vaan raiteilla ja fiilistelee ja parantelee itteensä. Mutta nyt kun on perheen isänä, niin on uudella tavalla kyllä helkkari tullut ressattua rahan tekemisestä. Mutta niin hyvä siis sietääkin vähän ukko kärsiä ja sietääkin vähän olla häsessä ja sietääkin vähän kärsiä omista hölmöistä tarinoista ja kohtaa sitä, että mitä sit vaikka ne loppuskin ja mitä sit jos vaikka puoliso olisi pettynyt ja joku. Ja niinku mitä ihan oikeasti, että käypä kokeilee se. Käy kokeilee, älä nyt niinku varmistele, ettei pahin tapahdu. Että niinku lopettaa sen jänöjusseilun. Eli nyt mä siis teen, että mä en enää tee rahaa ja ajan perheeni vararikkoon, koska mä kohtaan pelkoni sillä, että muiden kustannuksella. Se voisi olla yksi tapa. Mutta ei, ehkä tässä on semmoinen välimaasto, että sitä voi vapaasti valita, että hei, nyt on viksumpaa tehdä rahaa, mutta en mä ota siitä stressiä. Niin semmoinen on ehkä hakusessa, mutta ei se ole vielä lähimainkaan. Olin tosi innoissaan, kun sain tuossa uuden duunin, koska se piti taloudellisista syistä vähän muuttaa kuvioita. Ja se samalla pakotti mut menee yhteen uuteen hommaan, mistä mä oon ihan sika-innoissaan. Mä oon ollut auraamassa lunta ja kiinteistöhommissa. Tosi jees. Niin oli tosi fiiliksissä. Sitten nyt näyttää, että ei nyt ehkä niin paljonkaan miljoonia satelekaan tilille, niin sitten on heti niin kuin jo ennalta se, että voi ei. Taasko mä joudunkin tästä huolehtimaan. Mutta toi onkin se juttu. Tohan mä makeasti niputan ton riittämättömyysjutun, että sit kun tekee vaikka asioita, käy siellä salilla ja tekeekin juttuja ja kokee sitä riittävyyttä, niin sit se pysyy loitolla se riittämättömyyden tunne. Se on tosi hyvä ja niin saa tehdäkin, mutta mua vähän kiinnostaa itseäni kutitella aina noita teemoja vähän silleen vielä vähän pintaa syvemmältä, että mitä jos mä oon. Esimerkiksi silloin mä olin vuoden työttömänä, niin se oli tietyllä tavalla glorifioiden elämäni onnellisinta aikaa. Ainut vaan, että hetkittäin aaltoittain tuli se semmoinen yhteiskunnallinen riittämättömyyden tunne, mutta sitten kun sä händläsit sen, se meni ohi, niin sitten se oli vaan niin kivaa vaan chillaa velloa, kuunnella musaa valvoa. Niin ihan, ei mitään niin siistiä silleen, että mä edelleen rakastan ja osa musta kaipaa ja sitten se kokee hirveätä ristiriitaa perheen isänä. Nyt siinä on puoliso vaikuttamassa asioihin, lapsi ja sitten mun pitää olla siinä vaikutuksen alaisena ja itsekin vastuullisena kokea, että mä myös vaikutan heihin, niin se on ihan eri kuvio kuin jossain vaan chillailla ja jillailla omassa kuplassa. Niin mutta tietoisesti tämänkin tein, mä halusin kokea tämän. Niin sit mua vaan kiinnostaa, että kuinka ahtaalle voi itsensä ajaa ja just sieltä löytää sen semmoisen, että
ai niin, ei tää ollut tästäkään kiinni. Että samaan palata, mitä Topi jakoi. Että niin, nyt mä oon tässä mun kavereiden kanssa. Vitsi, tää on siistiä. Seuraavassa hetkessä mä saatan olla ihan jossain eri kokemuksia. Ei olekaan siistiä, on kauheeta. Niin jotenkin tää on vaan semmonen kiva tutkimusmatka, että mitä tää nyt sit on. Kun tää ei oo, tää on ihan, ei kukaan osaa niinku paketoida ja sanoa tätä. Ja, et on siistiä, että elämän tutkijana mä oon valinnut niinku tämmöisen perinteisen väylän, että lapsi, puoliso, käy töissä ja tän tämmöisen. Niin. Se on ollut tosi kivaa ja on ihanasti myös opettanut ja nöyristänyt, että kun on ollut vähän väsynyt ja tälleen, niin sieltä tulee ehkä ei niin helpon elämäntyylisellä elämällä eläessä näkyvät puolet esiin, semmoiset vähän epäkypsemmätkin omat sisäiset herkkyydet esiin, niin se on tosi makea päästä niin kuin tutkailemaan niitä. Joo. Niin sitten sama se riittämättömyys, niin kuin, että osa musta rakastaa tosi paljon kokea sitä tietyllä tavalla riittämättömyyttä ihan silleen tutkimusmielessäkin, että ja ei se haittaa, vaikka se on vähän kivuliasta tutkailla sitä. Että niinku, joo. Ja sitten toi riittämättömyys on ollut tosi semmoinen, niinku, ihan semmoinen niinku valtaava pohjaväre, mikä on niinku määrittänyt ihan kaikkea. Et niinku, nyt jos mä vaikka sanoin, mä koen elämässäni, että nyt mä vaikka olisin sanonut väärin ja toinen elehti, että mä olisin tehnyt vaikka mokan, niin sitten mä ihan luuppaa, sitten mä pitäisi korjaa se semmoinen täydellisyyden hakuisuus. Joo, semmoinen neuroottisuus. Sitä se on kanssa niinku tosi paljon se riittämättömyys, että liikunnallisesti ihan kaikessa mä oon niinku koittanut vaan sankarillisesti olla olematta maailmalle riittämätön. Niin sit mitähän tapahtuu, kun ei koekaan sitä. Et mä oon varmaan hetken ihan häsessä, kun mä oon tukeutunut siihen tosi paljon, niin se voi tuntua tosi oudoltakin ne kohdat, kun ei niinku yritäkään niinku sitä kautta. Joo, kiitos. Tämmönen joku. Taas mulla oli just joku ajatus sekuntiin ennen. Mä otin mikin, mutta sitten melkein unohdin sen, kun mä otin tämän mikin käteen. Mikä se juttu olikaan? Joo, tai joo, ehkä se just liittyy tuohon riittämättömyysteemaan siinä, että mä oon välillä onnistunut siinä, että päättää, että mä en enää vaikka mieti jotain asiaa. Sitten se lähtee pois mielestä. Vaikka että mä kieltäydyin töistä yhdestä sijaisuudesta, mikä olisi ollut yhden kurssin opettaminen koulussa. Mä olisin saanut siitä hyvän palkan. Mä kieltäydyin siitä työstä, koska mulla on opinnäytetyö edessä ja se vaatii multa paljon aikaa ja fokusta. Että mulla ei yksinkertaisesti niinku, mä tiedän, että se ei riittäisi mulle se, tai että mulla menisi liikaa keskittyminen myös siihen työhön ja energiaa siihen, niin ei ole kannattavaa sen opinnäytteen kannalta. Mutta sitten kun se oli jo tuossa reilu kuukausi sitten, mä sain sen siitä enemmänkin. Marraskuussa joskus tuli tää tarjous. Sitten mulla tuli se mieleen tuossa joulun alla, että ei hitto, ai niin se, että olisiko sittenkin pitäisikö mun nyt ottaa yhteys sitten sinne kouluun ja että mä ottaisinkin sen kurssin, että mä hetken sitä mietin, sitten mä olin vaan, että ei, mä päätin sen jo, että mä en enää palaa siihen miettimään sitä asiaa. Sitten mä vaan niinku, se oli hyvä hetki, mä oikeasti tunsin ihan, kun se olisi silleen, fum, lähtenyt mun mielestä. Sitten mä en enää palaa siihen. Mä olin, fine, ihana rauha. Nyt mun ei enää tarvi kelata tätä asiaa. Mä voin jatkaa mun elämää tästä. Ja tää on just oikea päätös. Että mä oon jo sen kerran päättänyt silleen suorilta, miettimättä, en ottanut sitä työtä vastaan. Sitten mä alan miettiä sitä joskus myöhemmin sitten. Niin sitten, että mikä järki siinä on, että mä niinku myöhemmin olisin fiksumpi sen asian kanssa kuin siinä hetkessä, kun se tulee niinku intuitiolla. Ja semmoisen, niinku, että eihän tässä nyt ole mitään järkeä. Jos mä katson mun kalenteria, niin se vie mut liikaa aikaa. That's it.
Niin sitten, mutta mitä jos kuitenkin? Niin toi ajattelu on myös aika tyypillistä, että sit alkaa niinku niitä päätöksiä uudelleen miettimään. Niin hitto, just se intuition luottaminen tossakin. Toinen juttu oli joskus, kun me muutettiin edelliseen tai nykyiseen asuntoon, niin samoihin aikoihin saatiin tarjous opiskelijakämpästä, jota me käytiin kattoon, joka oli ihan hirveä läävä, semmoinen niinku sotkunen muovilattia mattokämppä, joka yhtään niinku kutsunut meitä. Me oltiin silleen saman tien sen näytön jälkeen, että ei helvetis muuteta tänne. Silleen, no question, niinku, ei tullut mieleenkään muuttaa tänne. Ja sitten me päätettiin muuttaa nykyiseen vuokrakämppään, joka on sitten niinku suunnilleen puolta kalliimpi. Mutta silleen, koska se on ihana kämppä, se on meidän koti, me rakastetaan asua siellä. Me valittiin se. Niin mutta sitten sitä arvaa, onko sitten miettinyt sitä, kun ollaan täällä kalliimmassa kämpässä. Mitä olisin säästänyt tässä, kun olisin sittenkin mennyt siihen asuntoon. Niin nyt mä voisin, tossakin olisin voinut silloin jo hyödyntää, kun on sitä miettinyt monesti mielessäni, että nyt olisi enemmän rahaa, jos oltaisiin siinä halvemmassa paskakämpässä. Mutta samalla lailla se, että ei enää. Se on mennyt. Sitä on ihan turha miettiä enää. Että nyt niinku vähän silleen tyhjentää sitä kovalevyä sieltä ja niitä välilehtiä. Että silleen, että no niin, onko nämä asiat oikeasti miettimisen niin arvoisia, kannattaako mä käyttää tähän energiaa, niin niitä asioita alkaa sitten niin oikeasti löytyä sieltä silleen, että tämä on ihan turha asia, turha ajatus miettiä. Niin sitten ainakin jotenkin tehdä sellainen tietoinen valinta, että tämä asia pois. sitten se huomattavasti kevenee se taakka. Joo. Tämmöinen metodi on löytynyt jotenkin jännästi tuossa. Oivalsin sen muutaman seikan kohdalla, että se muuten toimii, kun vaan päättää olla ajattelematta sitä. Joo. No, tämmöistä. En mä enempää jatka tästä. Kiitos. No niin, what's up? Meikä tässä itse kelailee. Tämä huomaa semmoisia ristiriitaisia ajatuksia siitä, että miten pitäisi olla tai miten saisi olla. On välillä on semmoinen olo vaan, että ei vittu, että meikä voisi alkaa nukkuun tässä, että miksi ei? Silleen, koska siltähän me tultiin tänne kuitenkin jätkien kanssa silleen olemaan sitä, mitä ollaan nyt. Sitten tulee se olo, että eihän mä nyt voi tässä alkaa mitään nukkua, että mun pitää olla sanomassa jotakin viisaita sanoja tänne, että ehkä saarnamies on kuitenkin paikalla. Sitten taas on se, että en mä kyllä vittu jaksa. Ei tavallaan, mitä sitä tarvii olla aina niin hienoa ja kaikkea. Sen on huomannut kyllä tuossa räpissä, ja varsinkin freestyle ja räppi ylipäätänssäkin, niin sitten kun tulee näitä puheenvuoroja, niin tämähän on vähän niin kuin räppiä, tämä kaikki, niin sitten se hakee tavallaan sitä, vaikka viime vuoron jälkeen mun tuli se olo, että vittu meikä kusiin tavallaan, meikä ei saanut tehdä sitä loppusineettiä siihen, tai silleen klousata sitä jollakin hienolla riivillä tai jollakin oivalluksella, ja sitten vaan Jouki oli vaan siinä silleen, että ei vittu, meikä jäätyi. Sitten vaan olla se kanssa, no okei, no ei siinä mitään. Voi sä jäätyä näin. Meikä on liian syvällä tässä gameissa, kun kaikki keskustelutkin mä kuuntelen, tuolla on riimejä, tämä tyyppi rimmailee, vaan se puhuu, ja joo, sitten se huomaa, että tulee itselläkin se tulee siihen se mode helposti. Mutta oli kiva saada kiinni itseensä siitä, että ei tässä tarvitse räpätä koko aikaa. Kuitenkaan. Joo, mutta semmoista väsynyt meininki. Kivaa vaan jotenkin niinkä olla. Ja siis meikä on nyt tässä pari päivää vaan just panostanut siihen, että mä katsoin jotakin ihan kunnon huumorimeininkeä vaan YouTubesta tai Yle Areenasta, Netflixistä ja syö suklaata ja nautin elämästä. Nyt se on kyllä ihan mahtavaa.
tänään löysin semmoisen semmoinen kuin Joni Koivuniemi, semmoinen komiikkaäijä, tämmöinen mitä ne nyt on koomikkoja, niin se ihan vituu levottomia videoita, semmoisia, tiedätkö, Pilluralli Pro, tiedätkö, tämmöinen, silloin kaikki semmoisia sketsihaamoja, se vetää niin huippujuttuja, että meikä vaan niitä keskellä päivää sille nautiskellut niitä ja ollut siinä samaan aikaan sille, että jos mä olisin rehellinen kansalainen, niin meikäisin töissä tällä hetkellä. Mutta meikä keskellä päivää katsomassa jotakin YouTube-komiikkaa ja nautin siitä ihan täysin. Ja vaikka silleen, että niin, meikä on nyt tässä, meikä on nyt lomalla. Kyllähän mä oikeasti teen töitä tässä, vaikka yhteiskunta saattaisi sanoa mua työttömäksi, niin totuus on kuitenkin ihan toisenlainen. Mutta huomaa, että pitkään vaikutti, vaikka tuokin alkoi tekee musaa, että se työkkärin määritelmä, työtön, niin se, et se on silleen, nyt sä oot työtä. Mutta ei se niinkään me. Tavallaan sitten jos mä menen työkkärille sanomaan, että no itse asiassa mä en olekaan työtön, niin sitten onkin silleen, no okei, ei massia sulle. Tää on vähän silleen, pitää vähän pelata ton systeemien kanssa, mutta kiitollinen on siitä, että Suomessa on nämä kaikki systeemit, että pystyy sitten taiteella ja parannella itseä, niin kuin Eetukin tuossa mainitti. Työttömyysajan voi käyttää todella hyvin ja silleen, että sen jälkeen niin voit sitten tulla niin entistä ehompana takaisin yhteiskuntaan ja sillä omalla tyylillä ja omalla flavorilla. Mä toivon sydämestäni, että tänä vuonna tapahtuisi se niin läpimurto tuossa. Ja voisi alkaa niin elättää itseä musalle. Isoja sanoja ja silleen, tuntuu tosi hyvältä sanoa niitä. Nyt on päässyt siihen tilanteeseen, että niin uskoo täysin itse siihen juttuun. Ja on saanut monesta suunnasta myös semmoista hyvää palautetta ja semmoista, että tossa on että nyt on jotakin silleen kohillansa. Niin se on tosi siistiä. Tosi siistiä kyllä. Mutta anyway, ihan sama mitä tapahtuu, missä ikinä tässä elämässä, niin kun tekee vain sitä sydämen juttua, niin on voittanut jo nyt, niin se on ihan huikea juttu myös tajuta se, että ei mitään peliä edes ole olemassa sitten kuitenkaan, että kaikki on nyt tässä jo, ja se, että se tykittää sitä aitoa itseään, niin siinähän se on sitten se kaikki. Eikä sillä ole periaatteessa mitään väliä, että mitä edes tekee, että miten tekee ja miten on tässä itsensä kanssa ja muille läsnä. Ja aina ei tarvitse edes ollakaan muille läsnä. Että sitäkin voi yrittää suorittaa, että mä vaan nyt läsnä kaikille, vaikka oikeasti mä en pysty tällä hetkellä. Sille varsinkin on huomannut parisuhteessa sen, että se on myös yksi riittämättömyysjuttu, että pitäisi mukaan olla läsnä ja nähdä koko ajan saakeli, mutta kun ei pysty, tavallaan kun ei pysty näkemään itseä aikana, niin ja sitten kun siltä tulee se koukku, että no vittu, et näe mua, niin sitten tulee silleen, no vittu, ei mä en ole nähdä, sokaa mä en näe itseäkään, ja sitten sieltä tulee se, no, mutta että niinku, no miksi, että tavallaan onko mä sitten taas huono, tai jotenkin viallinen, mutta sitten nyt on löytynyt siihenkin niin tässä alkuvuodesta sitä hyväksyntää, että no itse asiassa, no ei silloin ihan sama tavallaan. Tämä tilanne nyt tämmöinen, ja jos meikä on jotenkin riittämätöntä jotakin, niin that's fine. Sillä eipä siinä mitään, että joskus mä ehkä sitten riitän tavallaan enempi tai mitään ikinä. Mutta sekin on vaan paljon odotuksia. Maailma asettaa todella paljon odotuksia ja vaatimuksia. Semmoisia piilovaatimuksia. Ne eivät myötä sano suoraan, mutta se odotus ja se energia ja kaikki on sitä, että tavallaan että sulta odotetaan jotakin. Mutta mitä jos ei ehtisikään enää niin täyttämään toisten vaatimuksia ja odotuksia, tai ei pelkästään tuottaa pettymyksiä. Silleen, ei enää miellyttäisikään koko aikaa niin kaikkea vaan. Se on ollut iso oppikoulu ja oivallus ja silleen, että no, niin. En mä ole kenenkään tunteessa kuitenkaan niin vastuussa tai sille, jos mä laitan itseni etusijalle, jotta mä pysyn niin kunnossa ja silleen voin hyvin, jotta mä voin silloin
sitä kautta sitten liittyä siihen yhteisöön ja palvella sitä niin kuin aidosti. Ja jos se, että laittaa itsensä etusijalle, tuottaa jollekin pettymyksen, niin voi, tavallaan mitä sitten. Tai sitten jos joku sitä suuttuu, niin eihän se ole mun ongelma. Ennen se oli ongelma, mutta enää se ei ole, ja se, vitsi, se tuntuu hyvältä. Se on niin voimaannuttava juttu. Ja se on kuitenkin sitten niin myötätunnosta käsin pystyn katsomaan silleen, että ennen kuin tapahtui vaikka parisuhte silleen, että mä tein tuoten pettymyksen jotakin ja toinen räjähti, niin sitten sitä niin itse tavallaan menee sitten siihen tunteeseen mukaan ja kaikkea. Mutta enää ei, että ehkä sitä on löytynyt vähän enemmän sitä tasapainoa ja itsetuntemusta ja itsearvostusta ennen kaikkea. Ja myös nöyryyttä siihen, että mitä on. Ja silleen ei jaksa selitellä kyllä niin turhaa enää. Kiitos. Kiitos. Joo, meikä vois hyppää tohon. Tossa oli niin hyviä ja ihan niin semmoisia innostavia kohtia, mistä olisi voinut malttamattomasti hyppää päälle ja alkaa höpöttää, että hei mäkin on noin cool ja mulkin tulee noin hyviä ajatuksia ja Mut joo, mihin tästä nyt sitten ajatuksellisesti putoakaan, niin ei yhtään väliä sen. No sit kun mä puhistan pöydän, niin sieltä nousee ne, mitä tuossa inspiroiduin joten puheesta. Esimerkiksi se, että kerroin just siitä omasta sinkkuajasta ja olin muuttanut yksin. Ekaa kertaa oli joku sen vuoden siinä asuin ja sekin oli pienen tuskan takana, että malttoi olla yksin. Että huomasi, että oli aika semmoinen sosiaalinen addikti ja ystäväaddikti ja läheisaddikti ja että se tuntui ihan silleen hetkittäin mä säikähin ollessani mukavissa fiiliksissä jossain kämpässä, että mitäs mä tuun aina olemaan yksin. Oli joku synkkä syksy ja jotain. Ja sitten mulla kuuluu tapaani niin vähän niin kuin sitten liekittää tommosia hetkiä kanssa juttuja. Ja mä vähän niin kuin lähdin lietsoa. Sitten niin kuin mä sain itteni ihan paniikki, että mun piti lähteä pihalle hetkeksi. Ja kun jotenkin jännitti se ajatus, että olisi yksin ja tälleen. Niin. Mutta semmoisen koulun kautta sitä jotenkin kasvokin sitten vähän siihen vapauteen, että jos olisikin yksin, niin että eläminen ei ole semmoisen pelottavien skenaarioiden välttelyä. Se on se juttu. Niin sitten niin nyt kun ei ole silleen oikeasti mahdollisuutta sillä lailla vaan jotenkin koko aika vaan olla pelkästään itteensä varten ja chillailla ja syödä suklaata ja katsoa Netflixiä, koska on ihanan tarvitseva nainen, ihanan tarvitseva lapsi ja myös tietyllä tavalla erilailla tarvitseva itseni, niin on tuntunut tosi hyvältä sit niinku siinä vähän semmoisessa kireemmässä hihnassa ja pannassa sit siinä oppii pehmeämmäksi, lempeämmäksi, kiltimmäksi. Et eihän niinku, vaikka sä olisit niinku jotenkin ihan lirissä, niin sehän olisi niinku tosi taito oppia siinä ole hyvässä ja hyvillään ja itselleen ihana. Koska se, mikä tekee on vaikka raskautta siitä, että siinä on ihmisiä ympärillä tarvitsevia tyyppejä, niin sitten siellä on joku tarina, että mun pitää suorittaa. Siellä on se tarina, että jos ei ole rahaa ja däbä, ja sitten jos tätä ja tota, ja että toi kumppani pettyy muuhun ja däbä, niin sitten niinku just, että mitä sitten, jos rahat loppus? Mitä sitten, jos kumppani pettyisi? Niin sitten kun sä riisut tuolta niinku tanssilta sen niinku voiman, se ei tarkoita, että sit sä alat olemaan silleen, että no mä tuotan sulle pettymyksen, koska mua ei niinku haittaa se. Niin se olisi itse asiassa sitä samaa leikkiä vieläkin. Sitten kun sä luovut siitä, niin sit sä luovut siitä. Niin kuin Topi sanoi, että sit se jää. Mut joo, niin sit on, siis se tuntuu tosi, se on ollut ihanaa, että mä oon uskaltanut mennä silleen tavalla ehkä vastuullisempaan kohtaan ja semmoiseen, missä ei ole niin helppo vältellä asioita ja itseään.
Niin sitten vaikka siinä niinku kolisee ja vaikka siinä on niinku myös vastuullisuutta, niin on hetkittäin voinut nähdä omasta pojastani, että niinku hän oikkuilee mun tiettyjä kykenemättömyyksiä. Se on ollut ihan hirveetä nähdä, mutta se on ollut se inspiraatio myös siihen, niinku, se on toiminut vielä syvemmin peilinä niille asioille, mitä mä itsessäni halunkin helpottaa. Niin joo, se on kyllä välillä vähän ristiriitainen fiilis. Ja että niinku parisuhteeseenkin lähteminen silleen, että sä tulet väistämättä olet tolle ihan skeida hetkittäin. Koska sussa on niinku jotain, mutta että sä voit kasvaa niistä, niin sun pitää jonkun kanssa tanssia niitä paskoja tansseja. Hui, se on tosi niinku, toi vanhemmuus on yksi tommonen. Tosi. Niin sit siinä vähän senkin takia välillä vähän puolittain ehkä on läsnä, koska se on tosi jotenkin raadollista ja raakaakin se semmoinen tosi suora peilaus siitä lapsesta. Ja välillä sekin, että ei se lapsi edes niinku välttämättä oikkuile mua, mutta mä projisoin, että nyt toi niinku tosta mitä mä tein ja nyt. Siellä on niin paljon enemmän mahdollisuuksia sekoilla ja kehittää omaa skeidaa, että niistä on helpompi tulla tietoiseksi. Mutta ei se ole helppoa ollut, mutta se on se, niin ei sitä halukkaan helppoa. Mutta joo, vitsi, mä oon niin ylpeä itsestäni, mä osaan olla niin kiltti ja niin lempeä itselleni, vaikka mä oon just lähipäivinä löytänyt itteni vertaamasta somen kautta muihin miehiin ja miten ne suoriutuu ja tekee. Ja joo, mua pelottaa tosi paljon olla huonompi ja pelottaa niinku edelleen jotain, herää niitä pelkoja niinku olla vähemmän kuin joku toinen. Koska sit se voisi tarkoittaa, että mä en tuu valituksi, mä tuun hylätyksi tai mä jään yksin. Mut joo, ihan siis vitsi, tuntuu niin ihanalle, että jotenkin lähemmäs itseään pääsee nämä tämmöisten teemojen kautta. Joo, vitsi, siis mä haluan uskaltaa olla niin helle ja niin kiltti itselleni, niin lälläri, niin kaikkea muuta kuin mitä joku semmoinen nykyisinkin rummutettu maskuliinisuus kuvailee, niin mua ei kiinnosta vittuakaan semmoinen. Ei. Että kyllä mä jotenkin kaipaan itseäni ihan hirveästi. Ja sit sieltä automaattisesti mä saatan kyetä toimia hyvin, kun mä voin hyvin, mitä jotenkin vinkas. Sitten niinku, mä en halua, mä oon pelännyt olla niinku lälläri ja sun muuta ja joo, just sellaista kovaa kuorta ja semmoista ja niinku, näin tää niinku näyttäytyy omalla kohdalla ja sen mitä tiedänkin, niin ei ole olemassa yhtä totuutta ja joku katsoo vaikka nykymaskuliinisuutta ja mennyttä maskuliinisuutta tosi eri kohdasta ja kaipaakin se. Hän käyttää sitä eri tavalla, hän kokee sen eri tavalla. Vähän sama kuin joku käyttää, veitsi ei ole huono asia, joku voi käyttää sitä huonoa, joku voi käyttää sitä hyvää, niin sitten taas niin nämä uudet skenet ja innostukset on tosi, ne voi olla mitä vaan, miten ihminen käyttää niitä. Mä oon huomannut, että mä oon meinannut käyttää niitä just sen riittämättömyyden välttelyyn. Niin sit mua pelottaa enemmän olla jotenkin autenttisesti aika herkkä ja läsnä ja sit sitä kautta ehkä jopa vahva. Niin sit mä huomaan, että se on ainakin puhuttelee itteeni enemmän. Että just ei pelkää olla roolittaja, ei pelkää, että vaikka maailma hylkäisi sut ja on tyytymätön ja kokee mut miehenä riittämättömäksi. Niin. Mut joo, puhuessa tää kuulostaa, että tuntuu tosi ihanalta kuvalta ja tosi jotenkin hienoltakin ja melkein leffamaiset energeettiset tunnelmat tulee, kun puhuu. Mut se tuntuu omalta totuudelta. Aina mä en oo tässä kohdassa tällä tavalla, ja voi olla, että tääkin muuttuu, mutta tällä hetkellä se muotoutuu näin. Ai että, kiitos, tuntuu tosi hyvältä kyllä teille sanottaa ja tulla itsellekin näkyväksi. Sitähän se peilit on. Kiitos teille. Kiitos.
Joo, siis toi herätti vähän mulla on itsellä tässä ollut justiinsa vähän niin kuin päinvastainen kuvio, että on niin kuin justiinsa vähän pyrkinyt rajoittaa iteltä asioita ja justiinsa pistänyt tiukempia rajoja ja no varmaan lähtenyt aika paljon niin kuin siitä liikkeelle, kun erosin 3,5 vuotta sitten lasten äidistä ja sitten se isyys iski itselle vasten kasvoja ja huomasi, että kuinka paska sitä onkaan isänä. Että kaikki niin kuin tämmöiset haavat aukesi ja se oli tosi vaikeeta olla yhtäkkiä semmoinen niin kuin rauhallinen ja maskuliininen, turvallinen mies lapsille. Ja se sattui ihan saatanasti, kun ei ollutkaan niin kuin semmoinen lempeä ja hyvä isä, mitä itse niin kuin ajatteli olevansa, vaan oli väsynyt ja rikki ja pinna ihan saatanan kireellä ja niin kuin aivan pihalla. Ei mitään rutiineja. Täytyi niin kuin opetella kaikki ihan uusiksi ja piti olla aika niin kuin jyrkkä itselleen. Ja no sitten tuossa joku 1,5 vuotta sitten isällä todettiin syöpä, josta hän kyllä parani ja kaikki ihan hyvin tänä päivänä, mutta se pisti miettimään myös sitä, että joku päivä mä oon tämän perheen pää. Et musta tulee niin kuin, mä olen se, että noi vanhemmatkin tosta varmaan menehtyy ennen kuin minä ja sit mun pitäisi olla vähän niin kuin semmoinen suunnannäyttäjä tossa ja sekin rooli sitten alkoi tuleen itselle vastaan. Plus sitten, kun on ollut aina vähän rajaton itselleen ja ollut silleen hällä väliä ja mennyt oman tunteen mukaan ja tehnyt mitä haluaa ja ollut silleen niin kuin tosi rajaton ja niin kuin tämmöinen itselleen, niin sitten on tullut ajatukset nytten näiden kaikkien elämän kriisien kautta, että seuraava parisuhde just missä haluaa olla, niin mä haluan sitoutua siihen ja olla tämmöinen niinku perinteinen, että se olisi mahdollisimman lähellä semmoista niinku perinteistä tapaa olla parisuhteessa, eli mä olen sitoutunut siihen ja mä oon se turvallinen aviopuoliso ja luotettava ja rehellinen ja avoin ja tuki ja turva ja luon itselleni semmoista niin kuin oikein niin kuin perikuvaa maskuliinisuudesta ja kasvatan itteeni siihen ja kuitenkin ne ajatukset on edelleen poukkoilevia ja epäileviä ja sitä häpeää nousee ja onko musta tähän ja tulee kaikkea millä niin kuin kyseenalaistaa itsensä vahvasti ja sit yrittää kuitenkin niin kuin kovettaa ja luottaa, mutta se ratkaisu on itsellä ainakin ollut just se, että niin kuin että ei tarvi miellyttää ketään. Että tämä vallitseva ajatus, mistä ehkä ollaan jossain jaksossa puhuttukin, että
jokaiselle jotain on ei mitään kellekään. Ja kun käännän sen toisinpäin, että kun minä en ole mitään kellekään, niin sit yllättäen onkin vähän jokaiselle jotakin, mutta silloin se ei niin kuin lähde musta käsin, vaan kun keskittyy siihen omaan juttuunsa, niin on paljon enemmän myöskin annettavaa tietyllä tapaa ulospäin. Ja nyt lähtee taas pyöriin tommonen lankakerä päässä. Niin, no summa summarum. Asioita simppelinä ja mulle se on niinku ainoa tapa tässä hetkessä toimia, että mä oon vähän niinku jyrkkä itselleni ja koitan hakea jotain muuta kuin mitä, tai siis jotain muuta kuin semmoista, mikä ei ole toiminut. Ja se on toiminut tosi hyvin ja se tuntuu oikealta. Niin se on, no sitä ruokkii myös se, että saa olla just muiden miesten kanssa tekemisissä ja oppia sitä kommunikointia ja kaikkien ihmisten kanssa. Tänään tuossa justiinsa tulin Malmilta bussilla tähän näin. Ja tai mulla on ollut itse asiassa nyt tässä sanotaan viimeisen muutaman viikon aikana tosi paljon ihmiset tullut kysyä multa neuvoa. Ja taas tuli tuossa, mä huomasin kun mä menin bussiin, siinä oli semmoinen vanhempi mies, niin kuin vähän jo otti niin kuin heti kontaktia siinä, kun kävelin ohitte silleen, no en, siihen sillä oli luurit päässä ja meni seisoo. Sitten se tuli mun luokse ja rupesi kysyyn, että missä on Malmin sairaala ja että hän on menossa sinne ja no en mä tiennyt mikä pysäkki se tosta oli, kun olin tulossa eri suunnasta kuin normaalisti ja no sinne sitten se kuitenkin odottaa multa kovasti sitä vastausta ja mä katson siinä vieressä olevaa niin kuin, että ei osaako se auttaa. Sitten se huomaakin jo, että toi ei tiedä, että nyt hän kertoo ja silti se odottaa multa niin kuin sitä vastausta, se vanha mies silleen, että katsoo niin kuin, että puhuuko toi niin kuin totta ja jotenkin niin kuin silleen tullut, että ehkä nyt jotenkin niin kuin näytän siltä, että muhun voi luottaa ja se tuntuu hyvältä tai tuntuu hyvältä, että ihmiset tulee multa kysyä ja kaikki on kysellyt just jotain suuntaa, että mihin pitää mennä, niin ne sille, no kiva kun kysyt, niin voin mä sua opastaa, mutta se on sun vastuulla, mistä sä löydät itseäsi. Mutta joo, en mä nyt niin sillain, kyllähän mä yritän. Ja olen kahta näitä viimeistä kysyjää, tai siis en tätä viimeistä, mutta kahta sitä edellistä, niin olen osannutkin neuvoa ihan oikeaan suuntaan. Että on ollut tutuilla kulmilla silloin, mutta joo, lähtee vähän rönsyilleen taas, mutta siis mulle se on merkki ollut, että on niinku oikealla tiellä. Kiitos. Me ollaan tässä noin 1,5 tuntia ehittynyt jo jubailemaan ukkojen kanssa. Joo, hei, voidaan alkaa pikkuhiljaa paketoimaan tätä sessiota. Vielä on toki aikaa jakaa vielä loppuun ajatuksia. Kiitos paljon tähän astisista
jaoista jokaiselle. Kiitos Aleksi tuosta viimeisimmästä. Se tuntui jotenkin semmoiselta hyvältä. Tavallaan ei mulla... Tässä oli se tuntui hyvältä toi sun jako ja se, mitä sä kerrot tuosta. Mä nyt tälleen kommentoin vähän, jos sallit siitä jo tulevia ajatuksia, mutta just tämä, mitä sanoit tästä niin kuin luottamuksesta, että sä oot semmoinen tyyppi, johon voi luottaa, niin se on hieno, tärkeä tunne, jota niin kuin seurata, että se on tärkeimpiä ominaisuuksia ihmisessä, että pystyy tulla luotetuksi, ja sehän on niin kuin tänään justiin tämän uuden ystäväni kanssa juteltiin, niin puhuttiin niin kuin hyvistä ystävistä, minkälaisia ne on, että kuka on semmoinen ystävä, jolle voi vaikka minä hetkenä tahansa soittaa, ja hän on siellä aina vastassa, aina niin kuin tukemassa ja kuuntelemassa ja siellä. Niin siitä voi olla kyllä tosi kiitollinen, että on semmoisia ystäviä elämässä, joille voi soittaa oikeastaan minä hetkenä hyvänsä. Niin se oli jotenkin tänään semmoinen tärkeä teema pohtia sellaistakin, että kyllä mä voisin teille kaikille soittaa, jos mulla olisi vaikea hetki. Joskus uskon, että kaikki pystyisi kuuntelemaan ja olemaan läsnä. Ja sen takia tämä hetki on aina tässäkin ollessa niin tärkeä, että luottamuksellinen ilmapiiri, että pystyy tulla aidosti omana itsenään tähän. Niin se on tärkeää. Mun puolesta kiitos. Kiitos tästä. Joo, omalta osalta Eetu tässä. Omalta osalta myös ihan suuremmainen kyllä kiitos kaikille. Että on ollut tosi kiva tulla ilmi ja selkeyttää ja terävöittää jotenkin. Tulla kuulluksi, niin sitten samalla jotenkin luoda itseään, että puhuu silleen totuudenmukaisesti, niin sitten tulee itsestäkin totta muille. Joo, jep. Ja sitten siihen on tosi helppo luottaa. Ja fiilistelin tuossa, Aleksi inspiroitu jakaa tuosta mun vuoron jälkeen ja jotenkin oli mahdollisesti sun ajatuksena, että se on jotenkin päinvastaista silleen, no ehkä sanotuksellisesti joo. Tai ei päinvastaista, mutta tosi erilaiselta. Niin sitten joo, tohon jotenkin hetkittäin itekin on jäänyt just luuppaamaan, että se mitä itsellessä just se ihan sulavaha ja kiltteys ja se semmoinen niinku tuntuu, niin sitten se niinku oikeasti rakentaa ainakin just mun kokemuksen mukaan musta myös niinku luotettavaa itselleni ja luotettavaa muille ja sit kun ei oo jotenkin itsessään niin kiukkunen, katkera ja väsynyt ja jo itselleen ankara, niin sit niinku pystyy olemaan suora, pystyy olemaan läsnä. Mutta siihen on varmasti niinku tosi erinäköisiä sävyjä. Että niinku, koska itsekin tunnistan, että on myös toisenlainen niinku Eetu, joka tykkää sit heittää lekkeriksi ja ihan läskiksi ja niinku ihan makaa laakereillensa. Mut joo, siis hauska joo. Fiilistelin vaan sitä, niinku, että toi ei ole vieläkään niin jotenkin yksinkertainen asia toi niinku miehisyyskuva niinku itselle. Ja sitten huomasin, että meinas herää silleen, että onko Aleksi sittenkin jonkun
paremman juurilla, kun hän vakuuttavasti kuvaa, että se toimii. Ja sitten niin se huomasin, että heräsi tässä joku epäilijä siellä itsessä, mutta joo, jotenkin teki mieli vaan tulla siitä ilmi ja jakaa se. Mutta joo, ei ilman, että se on pois siitä, mitä jaoit ja mitä minä jaoin. Kiitos. Kiitos. Eikä. Niin. Ja toki enkä tarkoittanut, että on vain yksi tapa, vaan puhuin vaan omasta kipuilustani ja siitä siis oli ihan turha se kommentti siihen alkuun, että mulla on ihan täysin eri lailla. Ja se ei, niin. Että se ei, joo, kiitos. Joo. Kiitos myös tässä Eetuna huomaan, että jotenkin herää häpeä ja semmoinen, että tuliko tästä nyt joku juttu ja miten mä nyt kans tässä niin kuin esittäydyn. Mutta tää on just sitä. Tää on tosi ihanaa. Joo, kyllä haluaa asettaa myös itsensä alttiiksi ihmisten ystävien kanssa ja varsinkin kans miespuolisten. Että kyllä mä haluan myös olla avoin sille, että jos mulle rakkaat ihmiset näkis myös, että hei, että tossa voisit vaikka, tai että vähintään tulla itse kanssa sen kanssa äärelle, että onks mä nyt niin varma tästä. Ja sitten jos en vaikka oo, niin siinäkin taas uusi kohta, missä luoda sitä tilaa, ylläpitoa, kannattelua itselle, että ei olisi niin hiton heiluva. Että mitä joku sanoo, ystävät ja maailma ja että ei halua olla niin hutera jotenkin, niin sitten tämä on se tie kans itsellä, vaikka lähestyy hetkittäin eri näkökulmista ja mitä me kaikki puhutaan, niin silti siellä on kyllä myös se sama kaipuu aika noihin klassisiin miehisiinkin piirteisiin, vaikka se näennäisesti välillä tulisikin tosi eri lailla vaikka kun joku vaikka rajat ja muu. Mutta joo, tämmönen vielä oli kiva jatkaa tähän. Kiitos tosi paljon. Mäkin haluan vielä hetken jatkaa tuosta, mihin äsken jäin. Huomasin, että ehkä miehenä on välillä vaikea sanoa miehille kauniita asioita suoraan, mutta se mitä mä oikeasti halusin äskenkin sanoa Aleksi sulle, mä otan nyt uuden yrityksen on se, että sä oot sellainen ihminen, johon on helppo luottaa ja sä oot sellainen ihminen, kelle mä voisin vaikka soittaa milloin tahansa, jos mulla on vaikka vaikea hetki, niin haluan kiittää sua siitä, että sä oot mulle semmoinen ystävä. Tää tuntuu paljon paremmalta sanoa kuin ympäripyöreästi, mitä tuolla äskeisellä puheenvuorolla, mutta mä voin sanoa sen sulle ihan sydämestä henkilökohtaisesti, että sä oot luotettava ystävä. Kiitos siitä. Joo, ja vaikka se on välillä vaikea sanoa niitä kauniita asioita, niin välillä se on myös vaikea sanoa niitä ei niin kauniita asioita myös niin ystäville ja velille. Ja haluan tähän loppuun kyllä sanoa just sen, että shake the boat tavallaan, että sitä saa heilutella sitä venettä myös. Että, ja varsinkin sitten, jos me ollaan aitojen tyyppien kanssa, niin ne näkee sut myös silloin, tai on sulle silloin, kun se vaan vituttaa ihan saatanasti, tai sitten sä oot täysin eri mieltä vaikka toisen kanssa, niin mitä sitten? Rakkaus näkee kuitenkin sen kaiken läpi ja niin kunnioittaa sitä, että on erilaiset näkökulmat ja erilaiset lähestymistavat, jotka vaihtelee toki aina elämän tilanteiden mukaan myös. Mutta kaiken kaikkiaan niin siistiä, että tultiin tänään tänne ja päästiin jakamaan ja kuulemaan. Mulla on entistä jotenkin vakaampi olo tämän parituntisen jälkeen ja kiitollisempi ja turvallisempi olo on siistiä niin, että on miehiä, tietoisia miehiä,
jotka on jalat maassa, ennen kaikkea jalat maassa, koska voisi olla lentelemässä, missä eli astraalitasolla kanavoimassa jotakin enkeleitä tyyliin tässä, mutta että me ollaan jalat maassa, puhutaan aidosta asioista, niin respect siitä. Mä oon kaivannut semmoisia tyyppejä, semmoisia ihmisiä, joiden kanssa voi tällä tavalla olla ja näin. Niin. Kiitos, joten kuittaa. Kiitos. Kiitos. Väliläpä vielä tuosta tulleena. Toi just, että oli se miehisyyttä tai ihmisyyttä, toi, että uskalletaan vähän ravistaa ja olla aitoja ja just eri mieltä vaikka hetkellisesti tai niin kuin mitä ikinä, olla aitoja, niin se kehittää ihmistä tosi paljon, just ehkä pysyä siinä omassa itsessä ja totuudessa. Että sitten jos me pehmitellään jatkuvasti ja koko aika jotenkin, niin sittenhän se vaan niin kuin pitää sellaista niin kuin kykenemättömyyttä yllä. Niin sitten se oli tosi hyvä kommentti. Joo, ihan niin kuin yleiselläkin tasolla. Että joo, oli se miehisyyttä tai ei. Niin sitten niin kuin, joo, älkäämme ihmiset olko niin helvetin huteria. Että niinku, et kasvatetaan luottamusta. Sit niinku, wow, just toi niinku rakkaus ja voimallisuus ja semmoinen. Ja uskalletaan pelätä. Et sehän on rohkeuden merkki, jos pelkää. Jep. Jotain hienoja viimeisiä. Kiitos teille kaikille kaikesta, mitä olette tänään jakanut. Nämä on semmoisia juttuja, mitkä aina tästä kun lähtee, niin sit rupeaa miettimään, että wow, ja on se kevyt olo. Ei ehkä ihan niin kevyt, että sinne astraalimaailmoihin lähtee, mutta kuitenkin ei ole kertaakaan ollut piirin jälkeen semmoinen olo, että vittu kun menin taas sinne. Että se on aina ollut suuria oivalluksia ja sen läsnäolon kautta, mitä tästä just veljien kanssa saa, niin pääsee hetkeksi vähän syvemmälle itteensä ja olen kiitollinen tästä piiristä. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit. Miesten piiri-podcastin jaksoissa vieraileminen on tarkoitettu kaikille miehille. Jos kuulet kutsun osallistua mukaan keskustelemaan kanssamme podcastiin, niin laita meille viestiä Instagramissa @miestenpiiri tai sähköpostitse miestenpiiripodcast@gmail.com. Olet lämpimästi tervetullut.